Tervetuloa taas satujen ja tarinoiden hyytävään maailmaan. Luvassa on sätkyjä ja tarinoita perheen hirveimmille. Jopasi jotakin. Tiedättekös miten paperia tehdään? Kuvitellaanpa, että rimppakin tuo mänty. Ensin sahataan, sekoitetaan selluksi, suodatetaan, sitten kuivumaan. Häkellyttävää, mitä kaikkea sitä voi hämähäkiltä oppia. Tämän tarinan nimi olkoon Heikko vuori. Jossu Aleksanteri asui korkean vuoren kupeessa. Jossu oli lukenut pelottavia tarinoita tuosta jylhästä, salaperäisestä vuoresta. Hän oli lukenut jättiläiskotkasta, joka sieppasi kurittomat lapset vuoteestaan, ja eksyneistä sieluista, jotka liitelivät puiden lomissa, sekä vuoren peikoista, jotka herkuttelivat ihmislasten murealla, mehukkaalla lihalla. Jossu pelkäsi ja kunnioitti tuota ylvästä tarujen vuorta, eikä hän koskaan uskaltautunut lähellekään sitä. Jossu, vaikka arka olikin, oli myös piittaamaton tuholainen. Jossu luki paljon, mutta kirjan luettuaan hän repi siitä aina lehdet ja nakkeli ne ikkunasta ulos. Jossusta oli kiva katsella, kun kirjan lehdet leijailivat pihan ylitse kuin suuret valkoiset perhoset. Mitäs sinä teet? Ärähti isä. Kirjoja pitää kunnioittaa, poika! Mutta kun minä kylvän kirjanlehtiä, Vastasi Jossu. niistä kasvaa uusia kirjoja vuorenrinteille. Viimein koitti päivä, jolloin talossa ei ollut enää yhtään eheää kirjaa. Ullakolle! Komensi isä. Etkä palaa ennen kuin kadut! Kadun mitä? Sitä, että olet turmellut kirjamme ja tuhonnut tarinat ikiajoiksi! Vinttiin mars mars! Ullakko oli hämärä ja aavemainen paikka. Ja Jossua kiukutti. Pysytään sitten täällä vintillä. Jossu ajatteli uhmakkaan. Toisaalta, jos tuon kattoikkuna saisi auki, katon kautta voisi päästä pakoon. Jossu yritti vetää vanhan arkun korokkeeksi, mutta ei jaksanut. Siinähän on varmaan ruumis sisällä. Jossu pilaili hermostuneena ja nosti sitten arkun kantta. Hämähäkin seittien seasta löytyi iso mustakantinen kirja. Kirjan sivuilla oli käsittämättömiä merkkejä. Sivuilla olevat kuvat olivat pelottavan tutun tuntuisia. Rumia naamoja, käppyräisiä hahmoja ja häijysti mulkoilevia silmiä. Peikkoja. Kummallinen kirja tempaisi Jossun pauloihinsa. Kirja oli täynnä outoja taikaloitsuja. Sen sivuilta kohosi maagisia sormia, jotka kiertyivät Jossun ympärille ja pakottivat hänet lukemaan kirjan loppuun asti. Arvaatte varmaankin, mitä sitten tapahtui. Jossu katseli lumoutuneena, kun valkoiset kirjanlehdet leijailivat pihan ylitse kuin parvi valkeita kyyhkysiä. Kun lehdet ehtivät vuoren tuntumaan, ne hulmahtivat liekkiin ja jokaisesta liekistä pyrähti raakkuen lentoon sysimusta korppi. Lumous haihtui ja Jossua pelotti. Kirja alkoi polttaa Jossun käsissä. Jossu viskasi kirjan hädissään ikkunasta ulos. Kirja kalahti puuhun, puu roihahti tuleen ja siitä jäi jäljelle vain musta savuava kanto. Yrmeän näköinen jättiläiskotka istui kannon nokassa ja nousi sitten siivilleen. Jossun äiti kuuli pojan huudon. Äiti törmäsi Ullakon ovesta sisään, mutta tuulenpuuska heitti hänet lattiaan. Jättiläiskotkan sulka leijaili äidin vierelle. Äiti nosti katseensa. Jossu! Äiti näki, kuinka hänen poikansa katosi kattoikkunasta ulos.
Pesänsä yllä kaarellessaan kotka menetti kiinnostuksensa Jossuun ja irrotti otteensa. Onneksi puut hiljensivät Jossun vauhtia, muuten hän olisi pudonnut varmaan kuolemaan. Varo! Jossu kuuli jonkun kuiskivan. Varo! Jossu kääntyi katsomaan, mistä ääni tuli, mutta hän näki vain puita. Varo! Puutko ne sitten puhuivat? Niin mitä? Mutta tuuli ei tuonut vastausta. Jossu oli pudonnut lähelle kallioluolan suuaukkoa. Hän kömpi sisään siltä varalta, että kotka palaisi takaisin iltapalan merkeissä. Luola löyhkäsi pilaantuneelle lihalle. Peikkoja! Jossu kauhistui. Mutta niitähän on vain satukirjoissa. Eivät ne ole oikeita. Kylläpäs olemme. Jossu kuuli takaansa. Ja nyt sä lähdet meidän mukaan. Otus napsautti kahleet Jossun kaulaan ja lähti kiskomaan häntä luolan perukoille, jossa tungeksi räkättäviä korppeja ja lemuavia käkättäviä vuoren peikkoja. Peikot tökkivät Jossua kepeillään, hypistelivät ja nipistelivät häntä ja hönkäilivät päin hänen kasvojaan. Kuului 3 kopautusta ja luolaan laskeutui hiljaisuus. Harmaahapsinen peikko nousi puhuja korokkeelle. Oikeudenkäynti alkakoon! Vanhus kajautti ja peikkokäräjät alkoivat. Sinua syytetään, Jossu Aleksanteri, siitä, että olet harkitusti turmellut Tarkin pyhän kirjan, johon on merkitty peikkokansan salaisuudet. Ylös kaikki! Tuomio julistetaan! Anteeksi, mutta enkö minä saa pitää puolustuspuhettakaan? Et! Vastasi vanhus. Peikkovuorella ei puolustella! Peikkoyleisö pauhasi innoissaan. Pää poikki vaan! Hukutetaanhan ne nihrasammioon! En revi enää kirjoja! En usko! Syyllinen! Viekää tuomittu pois ja istuttakaa sinne muitten joukkoon! Että kuinka? Siis mihin? Sinut istutetaan metsämaahan! Sinusta kasvaa puu, niin kuin muistakin kirjojen turmelioista! Kerran sinut vielä kaadetaan ja sinusta valmistetaan paperia! Sitten sinut nidotaan tai sidotaan ja sinusta tulee kirja! Sitten joku toinen pahakurinen pojan vintiö repii sinut riekaleiksi! Peikot kaivoivat metsään syvän kuopan ja paiskasivat Jossun sen pohjalle. Minähän varoitin sinua! Huiskasi tuttu ääni. Puhuja oli siis sittenkin ollut puu. Ääni oli lapsen, joka oli istutettu Jossun viereen. Minä en tajunnut silloin! Jossu vaikersi. Minä en tiennyt! Mitä sinä et tiennyt? Jossun äiti oli viimein saanut ullakon oven auki. Olet kiljunut ja voihkinut ainakin 10 minuuttia. Äiti ihmetteli. Jossu kapsahti äidin kaulaan. Se olikin unta! Lupaan, että revi enää ikinä yhtään kirjaa. En halua puuksi. Etpä tietenkään. Vastasi äiti ja rutisti poikaansa. Sitten äiti vei Jossun alakertaan nukkumaan. Heidän lähdettyään ullakon avonaisesta kattoikkunasta kävi jäätävä tuulahdus. Tuuli sieppasi mukaansa jättiläiskotkan sulan ja lennätti sen ulos, yli pihan, kohti Peikkovuorta. Haluaisitteko tavata Jossun? Hän on kylläkin aika raskas tätä nykyään. Raskasta tavattavaa siis! Niin ja tällaista siitä riippakettusta tuli. Se on ihan pelkkää paperia. Ai, paperin kierrätykseen viedään rippakettu.